Odotellaan vielä hetki. No niin, nyt meillä on ehdokkaat. Tästä ilmenevät kaikki ehdokkaat ja heidän vaalinumeronsa, jotka ovat vaalissa mukana. Kukin edustaja saa kirjoittaa enintään 3 nimeä tuohon listaan äänestyslappuun. Ja äänestys tapahtuu, Pasi voisi kuvata sen, koska ne äänestyspaikkoja täällä on 4, 2 kummassakin salissa. Ja Pasi, ole hyvä, kerro tämä äänestysohje. Kiitos puheenjohtaja. Vaali tapahtuu siten, että puoluekokousedustajat siirtyvät piireittäin äänestyspisteelle edustajanumerojärjestyksessä. Äänestyspisteet on varustettu 2 äänestyspöydällä, joilla on serminäkösuojana. Molemmissa saleissa on 2 äänestyspistettä A ja B. Piirijärjestöittäin toteutettu jako näkyy parhaillaan Kankaalta. Äänestyslipun saatte koppien edessä istuvalta vaalitoimikunnan sihteeriltä. Ja huom, omaa kynää mukaan. Siis omaa kynää mukaan äänestyskoppiin. Kynä pitäisi löytyä teille jaetusta kangaskassista, jos ei muuten kynää ole. Ja nyt on tärkeää, että kaikki käyvät äänestämässä ja käsitellään tämä ja sitten ääntenlaskijat pääsevät sitten töihin ja pidetään tämä pykälä auki niin kauan kuin tässä äänestys on meneillään. Vaalitoimitus alkaa. Olkaa hyvä. Pasi, ole hyvä. Vähän tiedotusluonteista asiaa. Kokousedustajalle sen verran, että samalla kun poistutte äänestämään, poistutte lounaalle ja meillä on lounaan mittainen tauko. Me kuulutellaan sitten teitä takaisin, mutta alustavasti kello 13.10 kokous alkaa. Ja kello 13.10 kokous alkaa ja Susanna Huovinen toimii silloin kokouksen puheenjohtajana.
SDP:n puoluekokoukseen ja puoluekokouksen toiseen päivään sunnuntaihin. Täällä on tänään henkilövalintojen päivä ja pari tärkeää valintaa tuossa jo aamupäivällä on ehditty tehdä. Eli SDP on saanut uuden puheenjohtajan Sanna Marinin ja uuden puoluesihteerin tai edelleen tehtävässään jatkavan Anton Rönnholmin, jotka ovat tänään Demokraatin D-studion vieraana. Tervetuloa. Kiitos. Molemmille. Kiitoksia. Ja onnittelut tietysti. Kiitos. Kysytään nyt näin. Tiedän, että tulitte suoraan tuosta pressitilaisuudesta. Tiedän, että tätä kysyttiin siellä, mutta mitä nyt kun puheenjohtaja vaihtuu, niin muuttuuko jokin puolueessa? Ja mikä oli Antti Rinteen kauden 6 vuoden perintö puolueelle? Vastaan samalla tavalla kuin vastasin tuossa lehdistötilaisuudessa aikaisemmin. Mä olen ollut 6 vuotta puolueen johdossa, sieltä 2014 puoluekokouksesta lähtien ja tietenkin tämän kuluneen 3 vuotta nyt tässä puoluehallituksessa toiminut ja tehnyt töitä, ja itse kyllä näen, että se työ, mitä ollaan yhdessä tähän asti tehty, on ollut todella arvokasta, se on ollut inspiroivaa, erityisesti tällä kuluneella puoluekokouskaudella tehty ohjelmatyö on ollut erittäin mukaansa tempaavaa ja innostavaa monellakin tavalla. Ja tämä asia, jota itse haluan puheenjohtajana jatkaa, mä uskon siihen, että kun tehdään asioita yhdessä, niin silloin myös pärjätään. Eli se, että meidän kentän toimijoiden on helppo matalalla kynnyksellä osallistua puoluetoimintaan, että he pääsevät vaikuttamaan puolueen linjauksiin ja tekemään politiikkaa ihmisten paremman arjen eteen, niin se on se työ, jota haluan jatkaa ja jota olen puolueen johdossa tähänkin asti tehnyt. Totean Antonilta sama. Niin, minusta me olemme tällä kuluneella kaudella onnistuneet keskeisesti menemään eteenpäin niillä 3 sektorilla, mistä tässä on kyse. Tämä ohjelmatyö, nämä sisällöt, mistä Sanna puhui, sitten tämä järjestöllinen työ. Meillä on tullut tätä ihmisten kohtaamista ja koputtelua ja muuta sellaista kontaktin ottamista tähän puoluetyöhön, mitä kautta se luottamus sitten rakentuu. Ja sitten vielä nämä viestinnälliset puolet, että minusta täällä näyttää tosi kivalta ja puolueen uusi ilme toimii ja sitten varmasti olemme kaikissa semmoisissa alustoissa mukana, missä olla pitää. Ja tätä työtä on nyt sitten jatkettava. Koko ajan tässä maailma muuttuu meidän ympärillämmekin, joten meidän täytyy itse pysyä liikkeessä. Kaiken täytyy muuttua, että kaikki säilyy ennallaan. Pakko antaa kyllä Antonin tavoin tunnustusta puolueen visuaaliselle ilmeelle. Olen erittäin, erittäin iloinen siitä, että saimme ruusun takaisin, eli se on nyt tässä visuaalisessa ilmeessä aivan keskiössä. Hienoa, että sosiaalidemokraattien punainen ruusu on taas aatteen edessä. Näitä on saatavilla, näitä pinssejä sitten, että kaikille katsojillekin. Niin. Juuri tästä ohjelmatyöstä, niin miten sitä, tiedetäänkö seuraavat askelmerkit nyt sitten jo, että miten tätä työtä tullaan jatkamaan ja miten se tavallaan paperilla olevat asiat sit viedään ikään kuin siihen toiminnan tasolle? No, toiminnaksi niitä viedään tietysti hallituksen päätöksillä ja hallitusohjelmahan on neuvoteltu, joten siihen välttämättä tämän kauden kesken ei valtavan suuria muutoksia saada, mutta tämähän on nimenomaan on katsottu aina sinne vuoteen 2030 asti, että monet näistä asioista, mitkä ohjelmatyössä tulee, niin ei edes ole sellaisia, jotka olisi tarkoitus juuri nyt toteuttaa. Tai mielellään näin tehdään, mutta se voi olla, että emme yksin saa siitä päättää. Mutta sitten tämä koko meidän työryhmätyö, niin sen pitää jatkua niin, että me saadaan sinne uusia ihmisiä. Meidän täytyy ehkä päivittää näitä otsikoita, minkä alla työskennellään. Ehkä kaikkien työryhmien ei enää tarvitse työskennellä. Ja sitten ennen kaikkea se pitäisi saada tuonne paikalliselle tasolle myös tämä sisältöjen tekeminen ja miettiminen, koska sitä kautta sitten ihmiset pääsee osallistumaan tähän politiikkaan. Kyse on pitkäjänteisestä työstä. Jos me nyt katsomme, mitä tällä hallituskaudella on jo tehty, esimerkiksi hoitajamitoituksen saaminen, kirjaaminen lakiin, se, että oppivelvollisuus laajennetaan toiselle asteelle, tämän hallituksen keskeisiä tavoitteita tai monet muut asiat, joita me olemme jo tehneet, niin nämä ovat pitkäjänteisen työn tulosta, niiden tavoitteiden asettelun tulosta, jota me olemme aikoinamme tehneet, ja nyt niitä viedään käytäntöön hallitustyössä niin valtakunnan tasolla kuin paikallisella tasolla. Eli kyllä tämä pitkäjänteinen ohjelmatyö on se, mikä lopulta kantaa ja muuttaa maailmaa. No, Sannalle sellainen kysymys, että nyt kun pakosta tulee eteen se, että on sekä pääministerin tehtävät että puheenjohtajan tehtävät, niin näetkö tässä millaisia haasteita? No, tietenkin silloin, kun toimitaan pääministeripuolueena niin, ja johdetaan Suomea ja suomalaisten asioita, niin tietenkin tämä rooli tulee ensin.
kyllä se näin on, että pääministerinä siitä roolista ei irti pääse, vaan edustaa instituutiota kaikissa paikoissa ja aina. Sanoikin eilen toimittajille, että SDPn puoluekokous taitaa olla niitä harvoja paikkoja, kun voi esiintyä ja toimia ehkä enemmänkin puolueen puheenjohtajana kuin sitten instituution edustajana, mutta muussa toiminnassa se on niin, että ei niistä rooleista ja tehtävistä irti lähdetä, joissa toimitaan. Ja itse kyllä kunnioitan syvästi myös sitä yhteistyötä, jota hallituspuolueiden kanssa yhdessä tehdään niiden asioiden eteen, joista olemme yhdessä sopineet. Aiotteko kenties miettiä puoluejohdon roolituksia jollakin tavalla, nimenomaan kuten viittasit, että pääministeri ei voi olla kaikkialla, ja nyt kun valitaan tänään vielä varapuheenjohtajistokin, ja sitten tietysti puoluesihteerikin on käytössä. Ehdottomasti näin on tarkoitus tehdä, ja uskon myös siihen, että ihmiset tuovat omat vahvuutensa ja omat näkemyksensä ja oman osaamisensa, ja sen takia on tärkeää, että tuleva puoluejohto kokonaisuudessaan yhdessä keskustelee siitä, minkälaisia odotuksia ja näkemyksiä meillä on kaikilla yhdessä tulevalle puoluekokouskaudelle ja tälle edessä olevalle puoluekokouskaudelle. Uskon, että me saamme hyvän joukkueen kasaan, joka tekee yhdessä töitä ja pystyy myös sosiaalidemokraattisen puolueen sisällä ihmisiä innostamaan siihen toimintaan, jota aluetasolla tehdään, paikallisella tasolla tehdään. Ja olen aivan samaa mieltä Antonin kanssa siitä, että tulevat kuntavaalit ja tämä paikallisen tason työ on nyt meille ehdoton sellainen kärki, jota lähdemme viemään eteenpäin. Tätä ei yksin tehdä tätä työtä, ja nyt ollaan kuultu noita erinomaisia puheita tuolta varapuheenjohtajaehdokkailta siellä, ja eduskuntaryhmässä on monipuolista kokemusta ja osaamista niin työelämän asioista, vaikka terveydenhuollosta, sitten tästä järjestöllisestä kehittämisestä ja elinkeinopolitiikasta ja muista näistä tärkeistä kysymyksistä, mitkä on niin meille kuin Suomelle tosi tärkeitä, ja mä uskon, että sieltä löytyy hyvä tiimi ja sitten isolla porukalla niin esiinnymme tulevaisuudessakin. Minkälaisia lähitulevaisuuden tavoitteita SDP:llä nyt on tässä budjettiriihi lähestymässä, ja Sanna viittasi tuossa tosiaan ensi kevään kuntavaaleihin, sikäli kun ne saadaan pidettyä, niin miten muotoilisit SDP:n lähitavoitteet? Kyllä kuntavaalit varmasti pidetään, totta kai koronatilanne, sitä seurataan tarkasti ja etsitään niitä ratkaisuja, miten mahdollisimman turvallisella tavalla voidaan vaalit järjestää, mutta on aivan tietenkin tärkeää se, että kuntavaalit pidetään ja demokratia tälläkin tavalla toteutuu, ei siitä varmasti ole kahta sanaa. Mutta meidän lähitulevaisuuden tavoitteitamme ovat ne hallituksen yhteisen työskentelyn tavoitteet, niitä me viemme eteenpäin budjettiriihessä kuin hallituksen toiminnassa muuten, ja näitä tekoja me teemme joka päivä. Viemme niitä asioita eteenpäin, joista olemme yhdessä sopineet ja joista myös äänestäjille olemme vaaleissa puhuneet. Kun katsotaan hallitusohjelmaa, niin se on erittäin sosiaalidemokraattinen. Kaikki meidän keskeiset tavoitteemme on tähän hallitusohjelmaan kirjattu, ja senkin vuoksi hallitusohjelman päämäärätietoinen ja systemaattinen toimeenpano on meidän äänestäjiemme etu. Näettekö, esimerkiksi keskusta pitää nyt puoluekokouksia valitsee uuden puheenjohtajan, niin onko tällä mitään merkitystä tässä hallituspolitiikan näkökulmasta? No tietenkin jokainen puolue valitsee itse johtonsa ja edustajansa. Me teemme hyvää yhteistyötä näiden hallituspuolueiden kanssa, joiden kanssa olemme ohjelmasta sopineet. Me olemme politiikassa ja vallassa sen takia, että me haluamme edistää asioita, ja silloin ei ole niin paljon merkitystä sillä, ketkä puolueita johtavat, vaan kyllä ne asiat tulevat ensisijalla ja kaikkien kanssa pitää tulla toimeen. Lähetämme terveiset tietysti keskustan väelle ja niille, jotka heillä sitä kokousta järjestävät, että toivottavasti se onnistuu mahdollisimman hyvin ja sielläkin pääsee jäsendemokratia toteutumaan. Ja sama koskee tietysti opposition puoluekokouksia. Nämä on hankalia aikoja pitää kokouksia, mutta ne on hirvittävän tärkeitä paikkoja, koska tässä sitten muokataan ihan tämän koko suomalaisen demokratian suuntaa, ja sen takia on arvokasta, että ne saadaan järjestettyä. Sellainen kysymys vielä loppuun, että tiedämme kaikki, että Suomen väestö vanhenee, SDPn jäsenistökin vanhenee, ja tietyllä tavalla sellainen poliittinen murros on tapahtunut varmaankin tässä jo pidemmän ajan kuluessa, että tietynlaiset yksilölliset asiat ja yksittäisetkin asiat korostuu ihmisten aktivisoitumisessa. Niin miten puolueet ja SDP pystyy vastaamaan tähän tulevaisuuden aika keskeiseen haasteeseen? No tietenkin puoluetoiminnassa, niin kuin muussakin elämässä, on hyvä, että on eri ikäisiä ihmisiä ja eri taustoista tulevia ihmisiä, eri sukupuolia, ja sillä tavalla mahdollisimman laaja elämän kokemuspiiri käytettävissä, ja tietenkin me toivomme, että tämä on puolue, ja meidän mielestämme tämä on puolue, joka on ihan kaikille paikka, jossa voi vaikuttaa ja toimia. Mutta itse en kyllä näe meidän ikääntyvää väestöä, enkä ole ikinä halunnut nähdä meidän ikääntyvää väestöä millään tavalla
taakkana, he ovat meille valtava voimavara, läsnä arjessa monella tavalla, heillä on valtava elämän kokemus ja osaaminen ja kyllä minun mielestäni jokainen sosiaalidemokraatti, ihan minkä ikäinen tahansa, on meille arvokas, tärkeä ja kutsumme kaikki tekemään töitä tämän liikkeen. Kyllä, eikö tämä poikkeusaika ole näyttänyt meille kaikille, kuinka tärkeää tämä yhteinen demokratia on ja kuinka tärkeää on, että meillä on ihmisiä, jotka siinä aktiivisesti toimii. Mutta sillä tavalla 1 000 euron kysymys, että miten me saamme uusia ihmisiä mukaan, se tulee olemaan meidän keskeisiä tavoitteitamme tässä tulevalla kaudella ja niiden pitää olla ihan kaikenlaisia ja kaiken ikäisiä. Ja jäsenistön ikärakenne on se voi olla monenkinlainen. SDP on kuitenkin, niin kuin tänään tuttu taukojumpassa näkemään, niin 120-vuotiaaksi varsin vetreä. Kiitoksia oikein paljon molemmille. Tiedän, että teillä on minuutti aikataulu, niin päästä teidät eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia. Paljon ja onnittelut. Kiitos. Vielä. Kiitos. Kiitos, Rane. Eli tässä vaiheessa Sanna Marin ja Antto Rönnholm pääsevät jatkamaan kokoustamista muualla. Ja meillä jatkuu ohjelma sillä tavalla, että vieraaksi saapuu seuraavaksi Eurooppa-ministeri Tytti Tuppurainen ja europarlamentaarikko Mia-Petra Kumpula-Natri. Eli sen verran sanon vielä, että toisin kuin ennakkotiedoissa, niin parlamentaarikko Eero Heinaluoma ei ole tässä ohjelmassa. Hän on estynyt saapumaan paikalle ja tosiaan Tytti Tuppurainen paikkaa sitten Eeroa tässä. Tervetuloa Tytti ja Mia-Petra. Tervetuloa vielä. Mukava paikka paikata nyt Eero Heinaluomaa. No niin, kyllä. Hienoa, kun pääsitte molemmat paikalle. Kysytään nyt vaikka ensin, kun tietysti ollaan täällä kokouspaikalla vähän erityisjärjestelyissä, niin miten kokous on sujunut? No ei ehkä yllätys, että hankalampaa on, kun ihmiset eivät voi tehdä ihmisten asioita yhdessä, vaan vähän erillään ja vähän kaukana toisistaan ja maskia naamalla. Mutta hankala onneksi tunnistaa. Niin, että tunnistaa kyllä silmistä ja ainakin silmien perusteella iloisia katseita. Mä en ole saanut itse tätä työpaikalla harjoitella, että Euroopan parlamentissa on maskin käyttö ollut kesästä asti jo pakollista, joskin olen siellä vain kerran käynyt maaliskuun jälkeen. Kyllä tämä oikein hyvin on sujunut, että päätöksiä on saatu tehtyä. Nyt on jo ylinpuolueen johtokin valittu kaikista näistä järjestelyistä huolimatta, niin hommat pelittää ja puoluekokous on aito puoluekokous. Mutta kyllä tämä erilaiselta tuntuu, että jaan kyllä tuon saman tunteen kuin mitä Mia-Petra, että kun puoluekokous on yleensä se, missä päästään tapaamaan pitkästä aikaa puoluetovereita ympäri Suomen maa, niin nyt ei sitten kuitenkaan tosiasiassa pääse samalla tavalla tapaamaan, mutta yhteishenkeä täältä kyllä löytyy. Mulle tämä on sillä tavalla erilainen puoluekokous kuin mikään aikaisempi, missä mä oon ollut vuodesta 1999 mukana. Nyt on eka kerta, että mä en ole puoluekokousedustaja. Ja täällä nyt on niin kuin vähän toisenlaiset tehtävissä, mutta hieno kokous. Meidän on tarkoitus tässä puhua hiukan Eurooppa-asiaa. Myös niitähän täällä SDP-linjaa poliittisessa ohjelmassaan. Voisitteko jotenkin jollakin tavalla avata tätä, että mitä siellä linjataan ja luvataan tehdä? No, minun mielestä nyt entinen, noin puolen tunnin ajan entinen puheenjohtaja tai pari tuntia, entinen puheenjohtaja Rinne kiteytti yhteen lauseeseen omassa puheenvuorossaan, että EU on ainoa oikea viitekehys Suomelle. Ja ehkä tämä sitten ohjaa Suomessakin EU-keskustelua, että meidän puolueemme mielestä on näin. Ja mielenkiintoista olisi kuulla muilta puolueilta, jotka eri lailla kritisoivat Euroopan unionin yhteistyötä, niin että mikä olisi heidän viitekehyksensä? Vai haluaisivatko he olla peräti yksin eristäytyneenä asioista, joita itse en näe, että voi ilman globaali yhteistyötä, jossa EU on toimiva palanen, niin ratkaista. Eli tältä pohjalta EU on ainoa oikea toimintakehys meille. Ja omassa tervehdyksessäni, jonka pidän tänään iltapäivällä SND-ryhmän puolesta, niin ajattelin kyllä myös sitten sanoa sitä, että ei ole itsestään selvää, minkälaista politiikkaa Euroopan parlamentti tai Euroopan unioni yhdessä tekee, vaan se on juuri tätä puoluepoliittista aatemaailman konkreettista eteenpäin viemistä ja on onnistumisia ja pitkän liuta tekemättömiä töitä edelleen demareinakin meppiryhmässä. Tytti. Joo. Kyllä tässä puhutaan vakavista asioista, kun puhutaan Suomen EU-linjasta ja maan päähallituspuolueen, suurimman puolueen, sosiaalidemokraattisen puolueen Eurooppa-politiikasta. Tässä puhutaan Suomen kohtalon kysymyksistä ja meidän tulevaisuudesta ja,
tässä puoluekokouksessa lujitetaan se pitkä linja, joka demareilla on ollut. Demarit on vienyt Suomeen länteen, vienyt Suomen Euroopan unioniin. Me ollaan viety Paavo Lipposen johdolla Suomi EU:n ytimiin ja väistyvän puheenjohtajan Rinteen johdolla EU:n eturiviin aktiivisena jäsenmaana. Ja tämä linja nyt jatkuu sitten puheenjohtaja Marinin johdolla. Et meidän tavoitteena on vahva, yhtenäinen ja toimintakykyinen Euroopan unioni, joka pystyy ratkomaan näitä aikamme suuria haasteita näissä aloitteissa ja poliittisessa ohjelmassa. Paalutetaan hyvin vahvasti, että me tarvitaan unioni, joka pitää kiinni perusarvoista, ihmisoikeudet, demokratia, oikeusvaltioperiaate. Näitä asioita me vahvistamme entisestään ja Suomi tulee toimimaan niiden puolesta sosiaalidemokraattien johdolla. Ja sitten vahva ilmastojohtajuus, se on myös täällä läsnä, että ekologinen kestävyys, EU on väline ratkoa näitä rajat ylittäviä haasteita, jotka on ennen kaikkea tämä ekologinen kriisi. Tässä on nyt kesän aikana tietysti väännetty peistä erityisesti tästä EU:n elvytysrahastosta, niin mikä on teidän näkemyksenne mukaan tämän paketin pihvi? Mikä on siinä se olennainen juttu? Mä aloitan ihan lyhyesti, että pihvi on niinku se, että sopu syntyi. Se on oikeasti se niinku suurin lisäarvo täällä kaikella, että EU tämän Brexitinkin jälkeen, kaikkien näiden paineiden keskellä, kun koko tämä globaali monenkeskinen yhteistyö natisee liitoksissa, myös EUn sisällä on ollut tästä fragmentaatiota, niin silti tässä paineessa niin kyettiin yksimieliseen päätökseen, jos kaikki jäsenmaat, Suomi mukaan lukien, tekee päätöstä yhdessä, jokaisella maalla on veto-oikeus, niin kyettiin sitten tekemään tämä askel, joka nyt turvaa sen, että EU yhdessä vastaa tähän ennennäkemättömään talouskriisiin, joka on seurausta tästä globaalista pandemiasta. Et mä nostasin tämän niin kuin ihan keskeiseksi asiaksi. EU on toimintakykyinen ja se on kyllä tärkeä viesti meille suomalaisille, kun EU on kuitenkin meille myös tällainen turvallisuuspolitiikan ratkaisu. Mä voin jatkaa, koska olen samaa mieltä, mutta mun mielestä pihvi on myös siinä, että me käytetään julkisia varoja elvyttämiseen ja rakentamiseen. Mikä olisi toinen vaihtoehto? Vähän tämmöinen epärealistinen mahdollisuus käyttää vain kansallisia yksikseen, koska me käytetään todella paljon Suomenakin. Mutta me nähdään, että on myös yhteisiä haasteita, joita niin kun meidän vienti ei ratkea sillä, että me yksin pumppaamme vientiin rahaa täällä, koska ne viennin ostajat, meidän markkinat, jos kaatuu, niin olemme aivan erilaisissa tulevaisuuden niin kun rakenteellisessa kysymyksessä. Ja jos Eurooppa päättää lakkauttaa itseensä ja katsoo, että kuka sammuttaa viimeisenä valot, niin muut mantereet toimivat ja tekevät. Että tätä on niin kuin pakko katsoa talouspolitiikan realistisesti silminkin. Että jos me pääsetään, että meiltä teollisuus sen kun hävitköön globaalipelin nyt tämän kriisin aikana, ja on Japania, Yhdysvaltoja, Kiinaa, elvyttäviä tahoja, ja mepäs päätetään, että me ei elvytetä, että me ollaan markkinaliberalisteja, niin markkinavoimathan menevät niin, että joka ei pärjää, niin häviää markkinoilta, ja ei ole varaa Euroopalla hävitä globaalimarkkinoilta. Ja tämän lisäksi on vielä minusta niin kuin pihvin päällä sitten se mauste voi se, että minkälaiseksi me tätä Eurooppaa sitten rakennamme. Ja on aika hienoa, että vaikka sosiaalidemokraatit eivät ole ainoa puolue Euroopassa, eikä edes suurin, vaan toiseksi suurin tällä hetkellä, niin se arvolataus on kyllä levinnyt yli meidänkin puolueen rajojen siihen, että me halutaan pelastaa ilmasto, uskotaan tiedettä. Eli me teemme kestävää ja työvälineenä katsotaan digitalisaatiota. Jos emme tee aktiivista digitalisaatiopolitiikkaa myös tämän elvytyksen kyljessä, niin me olemme joko kiinalaismallisessa tai suuryritysmallisessa maailmankuvassa. Ja sitä työtä täytyy tehdä tosi paljon. Että kyllä on ollut ilo olla Euroopan parlamentissa demarina, mutta yhteistyökyvyllä niin on ollut mun mielestä iso merkitys, että me ollaan päästy niin kuin viemään sitä eurooppalaiseksi ajatukseksi kestävän kehityksen periaatteita, että me katsotaan myös se eheää yhteiskuntaa. Siinä vielä olisi Euroopassa parantamista monessa maassa, mutta pääministeri ja puoluepuheenjohtaja Marinin askelmerkeillä on aika lohduttavaa lähteä eteenpäin, koska tämä on kriisitilanne. Meidän talous on kriisissä, ei ole ehkä pahimpia hetkiä nähtykään. Ja Sanna sanoi tuossa omassa puheessansa, linjapuhetta odotella, mutta sanoi jo sen, että ne toimet tehdään myös niin, että eriarvoisuutta ei kasvateta. Ja se on mukava monen kuulla, joka pelkää oman työpaikkansa tai perheensä toimeentulon kannalta niin tulevaa syksyä. Mihin ja miten me varmistetaan, pystytään kansalaiset, Euroopan kansalaiset pysymään sit mukana siihen, että mihin sitä rahaa käytetään ja ettei se päädy hunningolle niin sanotusti?
No, tämä onkin hyvä kysymys ja tähän on turvallista vastata, että tämä raha ei suinkaan ole mitään niin kuin avointa lahjarahaa yhdellekään jäsenmaalle, ei sen paremmin Suomelle kuin esimerkiksi Italiallekaan, vaan tämä on tiukka ehdollista. Ja se on ensinnäkin ehdollista tämän oikeusvaltioperiaatteen kannalta. Tämä oli Suomen tavoite ja me ollaan pitkään taisteltu sen puolesta, että monivuotinen rahoituskehys ja myös tämä elvytysrahasto kytketään oikeusvaltioperiaatteen noudattamiseen. Se tapahtuu nyt, siitä päätettiin yksimielisesti tässä Eurooppa-neuvoston kokouksessa. Ja sitten toisaalta tämä, niin kuin, että millä tavalla nyt tämä jälleenrakennus tehdään, niin kukin maa kuvaa sen tässä omassa kansallisessa elvytyssuunnitelmassaan, joka myös Suomen täytyy laatia, että mihin kohteisiin tämä täsmällisesti ottaen menee. Ja ne elvytyssuunnitelmat hyväksytään unionin neuvoston kokouksessa. Ja sen lisäksi tuli tällainen niin sanottu hätäjarru, että jos käy sitten ilmi, kun komissio seuraa tämän elvytyssuunnitelman toteutumista, ettei maa käytäkään niitä rahoja sinne, minne piti digitalisaatioon, Green Dealiin, työllisyyteen, vaan ne meneekin jonnekin, sanotaanko populistien kohteisiin ja niin edelleen, niin sitten tämä rahoitus voidaan katkaista yhdenkin jäsenmaan näin esittäessä. Eli kyllä tässä aika tiukat ehdot on, että sanoisin näin, että me voidaan olla turvallisin mielin, että näillä varoilla me tullaan investoimaan, tai vähän niin kuin me demarit ajatellaan, niin nyt tehdään tulevaisuusinvestointeja, siirretään myös tämä unionin talous niin kuin uudelle sukupolvelle ja uudelle vuosikymmenelle, ja tätä kautta jälleenrakennus luo myös uutta Eurooppaa. Voidaanko me olla varmoja siitä, että näistä ehdoista pidetään kiinni, että valvonta pelaa sitten myös, ja no se tulee sanktioita, jos ei homma toimi? No ensinnäkin valvonta tietysti on jäsenmaalla itsellään, mutta on meillä myös niin kuin Eurooppa-tason valvontaa, komissio seuraa, meillä on tilintarkastustuomioistuin, meillä on korruptiovastaista toimintaa, että niin kauan kuin kaikki noudattaa pelisääntöjä ja pelaa sopimusten mukaisesti, niin tietysti näin voidaan olla varmoja, mutta ainahan tämä on kysymys kiinni myös siitä, että mitä ihmiset vaaleissa haluaa, minkälaisia poliittisia päättäjiä nostetaan valtaan, että jos nostetaan sen kaltaisia populisteja valtaa, jotka vähät viis veisaa näistä yhteisistä pelisäännöistä, niin sitten joudutaan ehkä puuttumaan ja toivon, että ei jouduta näkemään sitä, että hätäjarru otettaisiin käyttöön, se olisi aika radikaali juttu, mutta on hyvä tietää, että sellainen on. Joo. Näistähän vielä sitten osasta tehdään lainsäädäntöä, että tässä on hoppusyksyä, että minkälaisesti saadaan myös ohjelmat, joille rahaa tulee, niin tehtyä. Ja Tytti piirsi tämän ison kuvan aivan oikein. Itseäni huolestuttaa, joka on musta avointa sanoa, että EU on aina jo huolta ja tarkkuuden paikkaakin, niin kun haluttiin antaa pikaelvytysmahdollisuus, niin valtiotukisäännöksiä löysennettiin. Ja nyt sitten ne ei ole ihan voimassa ja nyt tulee iso määrä rahaa, niin meidän täytyy jotenkin saada järkeväksi tämä sisämarkkinasäätely ja toiminta, että ei tule tilanteita, että toinen elvyttää ja toinen menee konkurssiin ja näin. Nämä koskee Suomea molemmin päin. Meistäkin olisi tärkeää ja hyvä voida oikealla lailla tukea myös yritysmaailmaa, mutta sitten taas emme halua sellaiseen kilpalaulantaan, että kuka tukee väärällä lailla sitten, että missä teollisuus pärjää, missä ei, vaan että meidän on pakko saada käyttöön jälleen tämä meidän sisämarkkina ja siihen oikeanlaiset pelisäännöt. Mutta isoimmat asiat on selvitetty, nyt on paljon teknistä ja tämmöistä tarkka työtä, että tämä menee hyvin maaliin saakka. Onko teille selvinnyt se, että mikä olisi ollut aito realistinen vaihtoehto sille, että tällaista, tämähän on paketti, on aina kompromissi, se on selvä asia, että kukaan ei saa kaikkea ja saadaan jotain ja ehkä menetetään tai ei onnistuta ihan kaikissa tavoitteissa, mutta tämä just, että mikä olisi ollut vaihtoehto, ei hyväksy pakettia, mitä sitten? No kyllähän se vaihtoehto olisi ollut aika karu. Ensinnäkin EU olisi näyttäytynyt niin kuin toimintakyvyttömältä ja yhteiseltä päätöksenteolta olisi mennyt uskottavuus. Ja voi olla, että sitten niin kuin EUn ulkoiset voimat olisi nähnyt tilaisuutensa koittaneen. Me on nähty investointeja Kiinasta Eurooppaan, me on nähty venäläisten antaman apua Italiaan ja niin edelleen. Että kyllä meidän pitää nämä maanosa-asiat pitää omissa käsissä ja mä en halua niin kuin sitä vaihtoehtoa nähdä, että Eurooppa näyttäytyy heikolta ja avuttomalta silloin, kun on tällainen ennennäkemätön globaali kriisi. Ja sitten taas toisaalta, jos ajatellaan tätä elvytysrahoitusta, niin kyllähän EKP on tehnyt todella paljon mittavia päätöksiä siitä, millä on turvattu sekä niin kuin pankkien rahoitus että jäsenmaiden lainansaanti. Mutta se tapahtuu kaikki niin kuin tämän demokraattisen päätöksenteon ulkopuolella. Varmaan EKP olisi jatkossakin pitänyt huolta tästä niin kuin rahoitushuollosta, mutta kyllä mä sanon kansalaisena ja itsekin äänestäjänä, että musta on niin kuin demokratia ja tämmöisen niin kuin yleisen avoimuuden ja legitimiteetin kannalta parempi, että tällaiset päätökset otetaan niin kuin poliittisen järjestelmän haltuun. Että tämä on niin kuin tärkeä juttu. Ja loppujen lopuksi, jos tämä niin kuin olisi sitten ajautunut tähän valtavaan talouslamaan ja edelleenkin voidaan olla siinä tilanteessa, niin tällainen massatyöttömyys ja hallitsematon konkurssiaalto, niin se voisi avittaa valtaan nämä todella häikäilemättömät populistit, nämä todella kansallismieliset populistit, jotka osa on jo suorastaan fasisteja ja kansallissosialisteja. Että Eurooppa voi ajautua sellaiseen niin kuin tragedioiden kierteeseen ja tämä, mä uskon, on nyt niin kuin piirun verran kauempana tämä todellisuus, kun näyttää siltä, että EU on toimintakykyinen ja vahva.
Joo, mietin, että mikä olisi vaihtoehto, ja mietin yleensäkin ihmisten motivaatiota olla esittämättä vaihtoehtoa ja halun murentaa EU:ta myös sisältä päin. Ja en osaa vastata, että kenenkä pussiin he pelaavat. Jotenkin näen myös Suomessa, että meillä on tietynlaisia faniklubeja, tulee diktatorisille tai itsevaltiaille oikeusvaltioperiaatteista välittämättömille johtajille. Ja kai sitten pelaavat jonkinlaisen oman eliitin pussin, että me otamme täältä vallan ja lopetamme demokratian, vai miksi sitten meiltäkin löytyy tällaista, että EU paha ja jokainen sitä vastaan taisteleva, jokainen sitä vastaan, että pidettäisiin demokratiasta huolta, niin kritisoivatkin löytävät sitten jostain hengen heimolaisia. Mutta kenen pussiin he pelaavat, niin en tiedä, koska mun mielestä se ei pelaa suomalaisten pussiin, että meidän omaa viitekehystä rampautetaan. Se voi pelata kyllä jonkun muun mantereen osan pussiin, että Eurooppa olisi heikompi, mutta se ei onneksi ole missään vaiheessa ollut enemmistön kantana, ei parlamentissa, ei maiden johdossa eikä näin päin. Että me koitetaan tehdä yhteistä Eurooppaa, ja mä näen sen erityisen tärkeänä globaalitilanteessa. Ei vain korona, vaan koronan seuraukset on ylikansallisia, niin näitä täytyy yhdessä hoitaa. Missä porukassa, ryhmässä näette, että Suomi tällä hetkellä tuolla EU:ssa menee? Tästähän on myös keskusteltu kesän aikana. No, mulla on aika selkeä kuva, ja ajattelin, että pääministeri Marin neuvotteli itsensä Suomen sydämiin, suomalaisten sydämiin, kun häneltä ei kuulunut kertaakaan puheenvuoroa, jossa hän olisi täytynyt solvata muita, haukkua muita, vaan hänellä oli itsetuntoa. Tällä maalla oli jo kypsän EU-maan itsetuntoa neuvotella itsenään, tehdä paketti, joka sopii Suomelle, parantaa pohjaesitystä meidän kannaltamme, mutta koko aika ollaan rakentamassa eurooppalaista ratkaisua. Tätä ollaan juhlapuheissa joskus meidän omissa kokouksissamme kuultu, ja nyt se on pantu käytäntöön. Me olemme Suomi EU-porukassa. Meillä on erittäin hyvää läheistä yhteistyötä tietenkin lähialueidemme kanssa, mutta tapauskohtaisesti osaamme myös olla niinkin suuria eurooppalaisia, että ratkaisemme eurooppalaisia haasteita. Joo, siis tämä keskustelu siitä, että onko Suomi näissä nuukassa nelikossa tai muuta, niin on ollut kokoomukselta aika laiska suoritus tässä Eurooppa-politiikan niin kuin opponoinnissa, että odotan heiltäkin vähän enemmän. Et Suomi on niin kuin EU-jäsenmaa, me ollaan täysvaltainen jäsenmaa, meidän etu on niin kuin EU, joka on yhtenäinen, joka ei jakaudu yksittäisiin blokkeihin, jotka on niin kuin asia toisensa jälkeen, kerta toisensa jälkeen niin kuin vastakkain. Et me haetaan kumppaneita aina sieltä, missä se on tarkoituksenmukaista, ja täytyy muistaa esimerkiksi tässä nuukan nelikko, niin ne on maat, jotka saa näitä maksukorvauksia. Meillä on eri strategia. Suomi on euromaa, Ruotsi ja Tanska esimerkiksi ei ole. Esimerkiksi maatalous on Suomelle kansallisista syistä tärkeää, Ranskalla on maatalous tärkeää. Me niin kuin haetaan näitä kumppaneita aina sieltä, mistä me löydetään ymmärrystä meidän tavoitteille, aina kuitenkin vaalien sitä, että unionin täytyy pystyä päätöksentekoon yhtenäisenä. Silloinkin, kun päätöksenteko tehdään määräenemmistöpäätöksellä, niin siitä huolimatta täytyy koittaa vaalia sitä, että kaikki pysyy mukana. Tuosta tulevasta EU:n ja Euroopan politiikan syksystä ja talvesta, niin onko se nyt niin, että tämä korona sitä keskustelua ja tavallaan tematiikkaa varjostaa tai ikään kuin syrjäyttää kaikki muut aiheet? No, Euroopan parlamentissa ainakin on tehty syksyn toimintasuunnitelma, siis meidän kokouskalenterit sen mukaan, että tehdään töitä ihan joka sektorilla. Valmius on tehdä kaikki etänä. Ainoa, mitä tällä hetkellä etänä ei voi tehdä, on täysistuntopuheenvuorot. Voi siis äänestää, voi puhua valiokunnissa, voi osallistua neuvotteluihin. Ja tähän on varauduttu, koska pandemian leviämistä eri puolilla ei ole tietoa ja vähän vaikeus tehdä suunnitelmia niin, että tällä kertaa kokoonnutaan ilman ruotsalaisia, tällä kertaa ilman espanjalaisia, että missä sitten virus olisikin pahemmin sitten leviämässä tai riski siitä, että he toisivat sitten matkustuksen mukana sitä. Eli tarkoitus on yrittää näissä olosuhteissa myös tehdä kaikkea tarvittavaa, ja keväältä jäi vähän niin kuin laiskan läksyä, koska muutama kuukausi oli epätehokasta työaikaa, ja sitten kun ollaan palattu työhön, niin se on vähän hitaampaa. Ihan siis arjessa se, että mitä asioita valiokunnan kokoukseen mahtuu. Eli mä luulen, että tehdään ihan tosissaan töitä, ei odota digitalisaation innovaatiot, mistä ne syntyy, kuinka ne syntyy, miten niitä jalkautetaan, ei odota ilmastonmuutoksen ratkaisut. Ja vielä kun lisäksi, kun pitäisi tehdä nämä uudet investoinnit oikeisiin kohtiin, niin täytyy olla politiikinen valmius aika laajalla kentällä. Sama Suomessa. Sote täytyy saada eteenpäin, oppivelvollisuudet, muut meidän tärkeät hallituksen asiat. Et näitä vaan tehdään uudessa normaalissa, mutta totta kai korona on se niin kuin päällimmäinen terveydestä ja turvallisuudesta huolehtiminen. Joo, kyllä tämä on tosiaan Saksan puheenjohtajakaudella se kaikkein keskeisin, että miten
vastataan tähän koronaan ja miten lähdetään rakentamaan eurooppalaista taloutta uudestaan, miten torjutaan tämä massatyöttömyys ja konkurssiaalto. Se on nyt se, mikä hallitsee, mutta tässä on muitakin tärkeitä asioita. Meillä on esimerkiksi Brexit-neuvottelut päättyi viime viikolla taas tuloksettomina ja vuodenvaihteessa päättyy tämä siirtymäaika ja loppuvuodesta koitetaan vielä puristaa jonkinlaista edes joissakin asioissa sopimus, koska se, että me tulisi vielä sitten tämä niin kuin no deal vuodenvaihteessa, niin se olisi ikään kuin lisäisku tämän koronan ohella ja se olisi kyllä hyvin harmittavaa, koska joka tapauksessa Iso-Britannia on meidän niin läheinen naapuri, niin iso markkina, yli 60 miljoonaa asukasta, jolla on samat standardit tällä hetkellä, että kyllä me täytyy heidän kanssa päästä sopimukseen. Ja sitten on nämä arvokysymykset vielä, jotka kulkee myöskin mukana, oikeusvaltioperiaate, Puola ja Unkarin tilanne, näissä täytyy myöskin edistyä, että kyllä meillä työtä riittää, että varmaan niin kuin joudutaan sitten kuitenkin etänä tiettyjä asioita hoitaa. Mä en ole ihan varma, pystyykö neuvosto edes kokoontumaan nyt ainakaan alkusyksystä muuta kuin videokonferensseissa, mutta tuossa saatiin kuitenkin Kroatian puheenjohtajakaudella siitä ihan hyvää kokemusta jo. Lopuksi mä haluan vielä kysyä toisesta aiheesta, kun tosiaan Eero Heinäluomaltakin sitä eilen sitten kirjallisessa haastattelussa kysytty, eli tuosta Valko-Venäjän tilanteesta. Miltä se teidän mielestänne näyttää? No mä ajattelen, että me ollaan niin avoin yhteiskunta jo Suomessakin, että jokainen tuntee pahoinvointia, kun näkee minkälaiseen tilanteeseen demokratia voi mennä ja emme halua sitä hyväksyä ja on ollut tärkeää, että Euroopan unioni on voinut sanoa, parlamentti sanoi sen vähän ennemmin ja neuvostokin ottanut kannan siihen, että me emme hyväksy tätä vaalitulosta, emme tunnusta Lukashenkon presidenttiyttä ja se on ollut niin kuin tärkeä se poliittinen viesti, mutta samanaikaisesti antaa siellä tai toivoa ja katsoa, mitä voi tukea sitä, että siellä kansa saa itse päättää, minkälaisen poliittisen johdon ja mille tielle lähtevät. Meillä on kuitenkin kokemusta erilaisista väliintuloista naapurustoalueella, ja yksi työkalu, minkä EU antaa, on myös yhteistyö, taloudellinen ja poliittinen yhteistyö, ja semmoisten valmiutta niin meidän puolella on, jos siellä on halua meidän kanssa tätä työtä tehdä. Tuomitsemme vakaasti kaikki yritykset sitten esimerkiksi Venäjän puolelta puuttua heidän sisäisiin asioihin ja kunnioittaisimme siksi Valko-Venäjän omaa demokratiaa ja sen pitäisi saada toimia. Niin tytti, onko Lukashenkan aika ohi? Se on valko-venäläisten omissa käsissä ja vähän niin kuin Mia-Petrakin tuossa sanoi, niin kyllähän tämä on niin kuin kaikista näistä traagisista tapahtumista huolimatta niin tietynlainen niin kuin valon pilkahdus, että niin kuin demokratian eteneminen ei ole pysähtynyt näistä viime vuosina todistetuista taka-askelista huolimatta. Ihmiset janoavat vapautta, ihmiset janoavat vaikutusvaltaa ja osallisuutta ja demokratiaa. Ja kun se tapahtuu EU-lähialueella, niin onhan se myöskin voimaannuttavaa. Nyt on vielä vaikea sanoa, että mihin tämä tilanne tästä päättyy ja täytyy toivoa tosiaan, että Valko-Venäjä välttyy nyt ulkovaltojen puuttumiselta, että tilanne pystytään ratkaisemaan siellä omin voimin. EU ei tässä ole minkäänlainen toimija sen kummemmin. Me emme varmista tietysti niin kuin unionina oman uskottavuutemme. Tällä hetkellä ei Valko-Venäjällä ole pyrkimystä EU-jäseneksi, se ei ole siellä sellainen kysymys, mutta joka tapauksessa tämmöisenä mittavana globaalina toimijana, niin meidän tehtävämme on ikään kuin pitää esillä sitä, että mikä on tämä demokraattinen vaihtoehto, mitkä on ne perusarvot, mitä me edustamme maailmassa, jotka on itse asiassa YK:n universaaleja perusarvoja. Kuuluvat kaikille ihmisille maailmassa, myös valkovenäläisille. Tytti Tuppurainen ja Mia-Petra Kumpula-Natri, oikein paljon kiitoksia, että pääsitte käymään D-Studion ohjelmassa täällä puoluekokouspaikalla. Kiitos. Kiitos. Hyvää kokouksen jatkoa. Kiitos. Eli tästä pikkuhiljaa D-Studiosta siirtyy lähetys tuossa kello 13 aikaa jälleen takaisin tuonne kokoussaliin. Ja siellä on nyt sitten vielä edessä tänään ainakin jännittävä varapuheenjohtajavaali, jossa tosiaan on 6 ehdokasta, joista 3 tulee sitten valituksi SDP:n puheenjohtajistoon. Oikein hyvää iltapäivän jatkoa.